Pikkumyy. Mitä? Oletko sä sattumasi ajokunnossa? Minä olen ollut jo viikon kuivilla. En ottanut mitään. Kauhea yskäkin. Kuule. Mitä? Kun minulla on sattunut sellainen pieni mokanderi. No olipa se uutta. Ainahan sinä mokaat kaikki asiat, niin sinä vaan sotkennutkin. Joo, ei se nyt niin uutta ollut, mutta kun minulla sattui sellainen juttu, että eilen illalla. Niin? Minä olin Muumibaarissa. No niinhän sillä on joka ilta. Niin, mutta eilen illalla sattui se moka, että minulla jäi lompuuki sinne. No siinä ei varmaan iso vahinko käynyt, tyhjähän se on aina. Ja, mutta kun minä äsken soitin Muumibaarin pitäjälle. Niin? Muumikemppaiselle. Niin? Sieltä sanottiin, että lompuuki on löytynyt ja sillä on tonttu juomatonta hilloa. No voi tätä onnemme päivää. No voi tätä onnemme päivää. Lähde kuskiksi. Minä en rupea enää ajamaan autoa. Minäkin haluan ruveta ryyppäämään. Haluat ottaa parit pissit minun No kanssa? parit ainakin. No tehdäänkö sillä tavalla, että sinä menet puhelimeen ja sanot Muumimammalle, että kyllä ottaa kilpisen pitkän, niin pamautetaan baariin. Kuka maksaa taksin? No siitä tontusta varmaan riittää sen verran taksiin maksaa. On sulla varmasti se tonni siellä rahaa. No on minä, nyt en huijaa. Sinä yleensä aina kusetat minua joka asiassa. Nyt en kuseta. Tarjoatko koko illan? No tarjoon, lähdetään menemään. Mennään ja vedetään lärvät saloon. Joo, ja kuule yksi juttu vielä. No? Jos sattuu sellainen juttu, että se pari kemppainen valehteli minulle sitä tontusta, niin lainaatko muutama hunti? Arvasin. Etkä arvannut. Arvasin. No et varmana arvannut. Tämä on kuitenkin onnemi päivä. Lainaanhan minä. No hyvä, lähdetään baariin. Ei kun juoma. Justiinsa, ja nyt menet sanomaan Muumimammalle, että soittaa kilpisen pitkä. Mamma, taksipihaa, me lähdetään hemonikas ryyppäämään. Kuule Pikkumyy. Mitä? Minä alan päivältä enempi ja enempi ihastua sinua. Ja minä taas tulen sinun kanssasi holistiksi. Niin se pitääkin.